Ihanaa metsää tältä Vantaalta. Kiitos. Denkan. Joo, kiitos, kiitos. Hyvät valtuutetut, katsojat sekä myös Lions Clubin jäsenet täällä. Vantaan kaupunkistrategian tavoitteena on hiilineutraalisuus vuoteen 2030 mennessä. Meillä on nyt koronan lisäksi toinen yhtä supervaarallinen näkymätön vihollinen, joka pelottaa minua valtavasti. Se on hiilidioksidipitoisuus ilmakehässämme. Lukiessani ympäristövastuuraporttia huomasin noin joka toisessa lauseessa sanat kasvihuonepäästö, hiilineutraali, hiilijalanjälki, vähähiilinen, hiilidiili ja niin edelleen. Tämä ei riitä. Jokaisessa lauseessa pitäisi mainita nämä sanat, jotta se menisi varmasti syvälle alitajuntoihimme. Tiedättekö, kuinka suuri määrä hiilidioksidia löytyy ilmakehästämme prosentteina? Luku on niin suuri, että koen ilmastoahdistusta ja ilmastostressiä asiasta. Siihen on syy, miksi tätä prosenttilukua ei tuoda esille, nimittäin öljy- ja kaasuyhtiöt varmasti yrittävät kaikkensa pimittääkseen tätä tietoa meiltä. Oletteko valmiina kuulemaan tämän luvun? Luku on huimat 0,04%. Ymmärrättekö nyt asian vakavuuden? Tiedättekö, mitä tapahtui, kun tämä luku oli yli 30-kertainen 215 miljoonaa vuotta sitten? Ei tullut maailman loppua, mutta elämä kukoisti niin paljon, että oli jättipuita ja kasvillisuutta sekä mahtavia dinosauruksia. Tämä on huono asia, koska isot puut peittävät auringon ja dinosaurukset ovat vaarallisia. Hiilineutraalidenialistit väittävät kasvien ja puitten tarvitsevan hiilidioksidia. Tämä on väärin. Kasvit ja puut tarvitsevat rakkautta, ei hiilidioksidia. Luonto oppii aina sopeutumaan myös hiilidioksidin puutteeseen. Eri asiantuntijat yrittävät nyt kiinnittää huomion pois tästä ongelmasta puhumalla isosta ruokakriisistä koskien maaperän mineraalipitoisuuden puutteesta. Suomen ja maailman maaperän mineraalit ovat niin heikossa kunnossa keinolannoitteista, että 20 vuoden päästä asiantuntijat ovat varoittaneet isosta ruokakriisiuhasta maailmanlaajuisesti. Tämä ei ole läheskään yhtä tärkeä asia kuin hiilineutraalisuus. Suomi on näyttänyt politiikassa viimeisen vuoden aikana, että se on kuin suurvalta ja toimii maailmalla kaikille mallimaana kaikille muille maille. Meidän pitäisi näyttää nyt mallia koko maailmalle ja tehdä kaikkemme hiilineutraalisuuden eteen, maksoi mitä maksoi. Maailman kohtalo riippuu nyt Suomesta ja Vantaan suurkaupungin hiilineutraalisuustoimista. Yhdessä voimme pelastaa maailman tässä valtuustosalissa. Kiitos. Hartikainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä kaupunginvaltuusto. Ja ensin haluan kiittää valtuutettu dekania inspiroivasta puheesta.